ei tarvii mitään ohjelmaa tai mitään syytä tai mitään tekemistä, jos voi kokoontua yhteen syömään tai juomaan kahvit. Jokainen mietti, mitä tarjotaan ja miten tarjotaan. Täällä oli ainakin ruokaa ja tää hyvä oli. Et mun äiti teki niitä, et silloin meillä oli juhlakkoja. Ruoka on semmonen maailman kieli. Siinä ei tarvitse kysellä, mitä se on. Ollaan niinku yhdessä tehty, laitettu, järjestelty. Että jokainen tuo jotain ja siinä keskustellaan. Jos on jotain arkaakin asiaa, mitä pitää nostaa kissa pöydälle, niin silloin pystytään puhumaan se. Semmoinen vanha kunnon, että voi käydä lainaa sokeria naapurista, niin semmoinen on hyvä naapuri. Tervetuloa. Oli kiva ja ilo. Huolehditaan siitä, että yksinäiset on täällä. Nämä vanhukset pidetään huolta, että he tulee mukaan. On monesti ollut puhetta siitä, että jos on hyvä asunto, niin siitä ei voi luopua. Tai jos on yksikään hyvä naapuri, niin sitten on ihan hirveä ajatus, että joutuisi muuttamaan. Kun sä menet naapurin ovikelloon soittamaan, vaikka sä et tuntis sitä, niin toivotat se ihminen tervetulleeksi. Tai näet hänet pihalla. Kysy häneltä, miten sinä olet. Se riittää.